Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat ja Indresin kuulijat. Käydään annettuko Sauli Vilenin kanssa läpi titaniumia sijoituskohteena tällä videolla. H2 rapsaa läpi ja sen lopuksi puhutaan vähän myös osingon kestävyydestä. Aikana kysymyksenä niin voitaisiin pieni reflektio taaksepäin. Yhtiö listautui pörssiin lokakuussa 2017. Niin miten yhtiön pörssitaivaalla mennyt tähän asti? Sehän on mennyt erittäin hyvin. Yhtiö, kurssi on noussut listautumisen jälkeen vajaa 50% siihen päälle. Erittäin tuhti osinko jo viime vuonna. Eli listautumisen osallistujat on saanut erittäin hyvän tuoton. Yhtiö on pitänyt sen, minkä ne lupasi silloin IPOn listautumisen aikana. Et siinä mielessä malli esimerkki onnistuneesta listautumista yhtiön näkökannalta. Jos mietitään nyt komponentteja siellä alla, niin se hoivarahasto, heidän päätuote liikevaihdosta toi viime vuonna 80% työlukuna, niin hoivarahaston kasvu on ollut nopeampaa, mitä me silloin uskallettiin odottaa. Se kasvu on ollut ihan valtavan hyvää. Se asuntorahasto, minkä he silloin oli perustanut, se oli vähän semmoinen niin kuin tuote, se oli startti, se on mennyt taas huomattavasti jopa meidän varovaisia ennusteita huonommin. Se ei ole mennyt, siis se on pysynyt käytännössä paikallaan ja se on ollut niin kuin tuotteena siinä mielessä sijoittajan kannalta selkeä floppi. Että he ei ole tavallaan onnistunut hajauttamaan sitä tuoteportfolioa, mitä ehkä silloin vähän toivottiin ja maalailtiin. Samaan aikaan he on ostanut Investiumin, eli pienentänyt sitä jakeluriskiä, eli he on sen kautta pystynyt pienentämään sitä liiketoimintansa riskitasoa. Mutta all in all, siis on erittäin hyvin mennyt toi vajaa puolitoista vuotta. Eihän siinä ole kahta sanaa, jos osakekurssihan sen lopulta kertoo. Joo, tässä erityisen hyvinkin. Mitä sitten tämä H2-raportti ilmeisesti ylitti sinun odotuksen? Siis joo, se oli, oli tosi hyvä vuoden jälkipuolisko. Liikevaihto ylitti jonkin verran ennusteet ja kun kulurakenne on erittäin tiukka, niin kuin yhtiöllä on, niin se valuu kaikki viivan alle läpi ja se tulos laskee siellä alemmilla riveillä, se ylitys näyttää vielä isommalta. Se ylitys mun arvion mukaan käytännössä täysin niin kuin näistä hoivarahaston kertapalkkioista, näistä transaktiopalkkioista ja sitten osittain sitten Investiumi on myynyt pikkusen paremmin, mitä mä ajattelin, ja se Investiumin myynti miksi on ollut ehkä pikkusen parempi. Mutta varsinkin se hoivarahaston, se kertatuotot, niin se on kertaluontoista, eli siinä mielessä se tulosylitys ei lopulta ollut niin hirveän merkittävä. Se on ehkä niin kuin tärkeä alleviivata tässä. Mutta muilta osin siis niin vahva raportti Investiumia on saneerattu hyvään asentoon. Se näyttää, niin kuin sinne on saatu ihan semmoista tekemisen meininkiä, näkee selvästi. Näkee myös heidän niin kuin myyntiluvuissa sen. Tämän vuoden näkymät on sinänsä edelleen hyvin suotuisa. Tänä vuonna meillähän on nyt jo tiedossa hoivarahaston ensimmäiset 2 kuukautta, ja sehän on mennyt hyvin. Se on jatkanut hyvää myyntiä. Sitten se osinko tosiaan, mikä nyt oli totta kai raportin yksi pääkohtia tämmöisellä osinkoyhtiöllä, niin sehän ylitti myös selvästi odotukset. Ennuste oli vähän konservatiivinen, johtuen tästä yhtiön vähän epämääräistä osinkopolitiikasta, mutta sitten lisäksi se, että se tulos oli parempi, niin totta kai yhtiö jakoi sen rahan ulos pitkälti osinkoina. Joo, yhtiön osinkotuotto onkin melkein 10% efektiivisesti. Puhutaan siitä ihan vikas kysymys. Sitä ennen, niin osakkeen arvostus, ja mä vähän pohjustan kysymystä siinä mielessä, että moni sijoittaja hämmästelee, miten tämmöinen kasvuyhtiö voi olla pörssissä PE10 ja osinkotuotto huitelee melkein 10, niin ja tästä olet käynyt tosi hyvää keskustelua eri sijoittajien kanssa, muun muassa meidän sijoitusfoorumin, joka sijoittavasti katsoa Titanium-ketju siellä. Yes. Mutta osakkeen arvostus, mitä sä kommentoisit? Mitä sä näet? No ekanakin, jos lähdetään purkaa vaikka viime vuoden lukuja auki, niin joo, se absoluuttisesti P10 näyttää todella halvalta. Mutta jos mietitään viime vuoden Titaniumin tulovirroista, mun laskelmien mukaan alle puolet on jatkuvaa. Ja se hieman yli puolet, tai noin puolet, tulee itse asiassa kertapalkkioista, eli se tulee ennen kaikkea siis, siellä on tuottosidonnaiset, mutta sitten isompana komponenttina transaktiopalkkiot. Eli käytännössä hoivarahastossa transaktiopalkkio tarkoittaa sitä, että aina kun hoivarahasto tekee oston tai myynnin kiinteistöissä, niin Titanium nappaa 2% siitä managerina itselleen. Tämä on poikkeuksellinen palkkiorakenne, tämmöistä ei mun käsittääkseni missään muussa rahastossa Suomessa ole hän ainakaan nähnyt. Niin tämä on tavallaan se, ja nämä on siis tuottopalkkioiden näkymä on totta kai pitkällä aikavälillä alaspäin, kun hoivarahastojen niin kuin nettovuokratuot tulee alas, ja nämä transaktiopalkkiot on täysin kertaluontoisia. Ne silloin, kun ostetaan, ja sitten vasta myynnissä saadaan ne seuraavan kerran. Eli tavallaan sen takia se viime vuoden numerot näyttää todella hyvältä, ja ne näyttää ihan liian hyvältä, koska viime vuonna transaktiopalkkioita oli tosi paljon, johtuen siitä, että viime vuonna Titanium ajoi sen hoivarahaston velkavivun tosi vahvasti ylös. Ja sitä velastahan, velalla ostetuista kiinteistöistä saadaan myös se 2%. Joo. Eli tänä vuonna yhtiö, vaikka se hoivarahasto myisi hyvin, niin tänä vuonna Titanium ei tule ostamaan niin paljon kiinteistöjä.
mitä ne osti viime vuonna. Eli siinä mielessä viime vuoden luku on jossain määrin hämäävä. Jos hoivarahaston myynti pysähtyisi tähän päivään seinään, että se ei enää myy seuraakaan lisää, niin yhtiön tulos tulisi alas käytännössä tänä vuonna. Tämä on tärkeä ymmärtää, ja sen takia tavallaan viime vuoden PE on 10, mutta niin on tämänkin vuoden PE-luokkaa, tätä on pikkusen enemmänkin kuin 10, mutta olisiko 11, mutta se on, koska se tulos ei meidän ennusteessa kasva. Se johtuu puhtaasti siitä, että ne liian hyvästä vertailukaudesta, vaikka hoiva jatkaa meillä kasvuaan, niin se tavallaan riittää pitämään sen tuloksen ennallaan siinä hyvällä tasolla. Mutta sitten sijoittajien kannalta on tärkeä huomioida se, että se palkkiotottojen miksihän muuttuu, eli sitten tulee enemmän jatkuvaa tuottoa. Joo. Voisiko sanoa, että se tuloskomponentti, niin se laatu paranee, kun siellä tulee enemmän jatkuvia tuottoja? Totta kai. Siis tulos on se tulos, mikä tulee jatkuvista tuottoista, se ennustettavuus on suvereenisti parempi, se jatkuvuus on ihan erilainen, se on selvästi arvokkaampi. Mutta toi on tavallaan se toinen asia, eli siitä, minkä takia sitä PE10 ei liikaa pidä innostua, koska sitten toinen puoli on se, että yhtiön koko keissi nojaa tähän yhteen täysin poikkeuksellisen hyvään tuotteeseen. Mä oon joskus puolitosissani sanonut, että toi Titaniumin hoivarahasto on managerin kannalta yksi Suomen finanssisektorin historian parhaista tuotteista, mitä on koskaan. Mä taisin ipotilaisuudessakin sanoa ton, ja mä edelleen alleviivaan sen saman, koska se on ihan poikkeuksellisen hyvä tuote. Niin kuin managerin kannalta, toki sijoittajien kannalta, mikä siinä, hyvinhän sijoittajatkin on pärjännyt siellä mukana. Mutta tavallaan se, että se kaikki nojaa siihen yhteen tuotteeseen. Tällä hetkellä sen tuotteen näkymä on tosi hyvä, myynti vetää, ei mitään huolia horisontissa ja näin. Mutta se, että jos sen tuotteen jostain syystä kysyntä lähtisi alas, syystä tai toisesta, niin tuo Titaniumin keissiltä putoaa pohja saman tien pois. Titaniumilla ei ole mitään keinoa kompensoida tuota massiivista hoivarahastoa, koska se palkkiorakenne on niin poikkeuksellisen hyvä. Tämä kaikki tiivistyy, minusta voidaan lähestyä toista kautta, että katsotaan yhtiön hallinnoitavaa varallisuutta ja kuinka paljon siitä sijoittajat maksaa. Niin siis sijoittajat maksaa siitä hoivarahastosta, vähän nyt riippuen miten sä arvotat muut Titaniumin omaisuuserät, mutta karkeasti me puhutaan, että sijoittajat maksaa hoivarahaston hallinnoitavasta varallisuudesta luokkaa 25%. Mä esimerkiksi osien summalaskelmassa mä arvotan EGUn kiinteistörahastoja 10%, Taalerin pääomarahastoja 10%, eli sä maksat niinku yli tuplahintaa Titaniumin tästä hoivarahastosta. Eli kuvastaa vaan siis sitä, että miten kaukaa se pohja sit haettaisiin, jos toi rahasto lähtisi, jos toi pettäisi, koska se kaikki nojaa siihen ja se, että siis mun mielestä se on siinäkin takia perusteltua se kertoimien se matala kerrointaso. Joo. Laskee sitä kautta sijoittajan riskiä. Niin, totta kai. Niin käytännössä se, että se niin pitkä kuin riskitaso on tuolla, niin se tulee heijastua kertoimiin. Ei ole syytä, miksi pitäisi hinnoitella verrokkien tasoisilla kertoimilla toistaiseksi. Mutta toki sijoittajan kannalta on se tärkeä tiedostaa, että jos Titanium onnistuu pienentämään sitä riskiprofiiliaan, niin yhtiön kertoimissa olisi selvää nousuvaraa, ja silloin se tuotto-odotus olisi niin kuin, se tulisi sen kautta. Jos yhtiö pystyy lanseeraamaan uusia tuotteita, mahdollisesti yrityskauppojen kautta kasvamaan, tuomaan uusia tuotteita, pienentämään sitä hoivariippuvuutta, kasvamaan oikeasti tämmöisen kokonaisvaltaiseksi täyden palvelun finanssitaloksi tai ainakin niin kuin täyden palvelun varainhoitajaksi, niin sittenhän niin kuin taas voitaisiin alkaa hinnoittelemaan, se todennäköisesti pystyy jatkamaan kasvuaan silloin. Me voitaisiin alkaa sitä kasvua hinnoitella sisään, me voitaisiin hyväksyä normaalimmat kertoimet, silloin se osakkeen tuotto-odotus olisi ihan valtavan hyvä. Mutta edelleenkään, kun näistä ei ole mitään merkkejä vielä, niin näitä ei tietenkään voida vielä hinnoitella etukäteen. Niin, mutta nämä asiat pitää tosin sanoa, nämä voi ajatella niin kuin optiona tähän yhtiön mukaan. Joo. Mielestäni oli tosi hyvä, miten vertasit tuohon hoidettavaan varallisuuteen. Se ehkä avaa monelle sijoittajalle tavallaan se mitä se PE10 oikeasti pitääkin sitten allaan. Siihen ehkä semmoinen vielä, noista kun lukuja vertailtiin, niin nyrkkisääntönä maailmalla hallinnoitavaa varallisuutta hinnoitellaan luokkaa 3%. Ja sitten niin kuin EGUlle ja tosiaan Taalerille se 10 pinnaa Titan, mistä maksat tällä hetkellä 2025 tästä hoivasta. Siis niin kuin mutta nämä kaikki löytyy laajoista analyysistä, näitä on puhuttu siellä auki. Mutta vaan niin kuin ballparkkina, mistä puhutaan, että täysin poikkeuksellista. Joo, hyvinkin. Ihan viimeisenä kysymyksenä, tosi moni sijoittaja, tai ymmärtää niin kuin osinkotapaus ihan täysin, ja moni sijoittaa tähän sen korkean osingon takia, niin kuinka hyvänä sanat osingon kasvunäkymät, ja sitten toisaalta kuinka turvallinen tämä osinko on? Titanium pikkusen selkeytti sitä osinkopolitiikkaansa tuossa tuloksen yhteydessä. Eli he jakoi tänä vuonna, että 56 senttiä oli se perusosinko ja sitten 14 lisäosinko. Ja he avasivat sen, että se perusosinko 56 senttiä on 70% tilikauden siitä oikaistusta tuloksesta, mikä on heidän niin kuin sijoitus, tämän
voiton joku politiikan mukainen, se vähintään 70%. Ja sen jälkeen se ylimääräinen osa vähän tilanteen mukaan, mikä kuinka se vähän niin kuin johdon harkinnan mukaan sitten. Lähtökohtaisesti yhtiölle mitään syytä olla jakamatta kaikkia rahaa, kaikkea tulosta ulos. Eli siinä mielessä siis osinkon kasvu näkymä lähivuosille, yhtiö voi pikkusen kasvattaa osinkoa, se tase on niin vahva, mutta kun se tulos ei kuitenkaan kasva, niin ei se semmoista niin kuin ihan hirveitä tasokorjauksia ei tule ilman tuloskasvun kiihtymistä. Mä ennustan lieviä korotuksia lähivuosille siihen kokonaisosinkoon. Miten turvallinen on se on? No, se on niin turvallinen kuin hoivarahasto on. eli siis tämä kaikki kulminoituu taas kerran siis siihen hoivarahastoon. Että siis niin pitkään kuin se hoivarahasto on ja tekee tuommoista tulosta yhtiölle ja näin, niin kaikki on hyvin. Mutta sillä hetkellä, kun se hoivarahasto, jos siellä kävisi jotain, että se lähtisi niin kuin pyörimään väärään suuntaan tavallaan, sieltä lähtisi sijoittaja vetämään rahoja pois, niin se yhtiön tulos menee siinä mukana. Ja hän yhtiöllähän ei ole taseessaan mitään massiivisia pääomia, millä yhtiö voisi ylläpitää tämmöistä osinkoa pitkään. Et yhtiö voi niinku hetkellisesti, heillä on pikkusen sijoituksia omassa taseessa, heillä on hyvin likviditeettiä, he voisivat sieltä pikkusen tukea yksittäisenä vuosina osinkoa, mutta heillä ei ole semmoista isoa bufferia siellä sitä varten. Kaikki kulminoituu tulokseen, mikä kulminoituu jälleen siihen hoivarahastoon. Mutta siinä mielessä sanotaan niin kuin lyhyellä aikavälillä osingon näkymä on, se on varsin, mun mielestä se on niin kuin sanotaan se, lyhyellä tähtäimellä se on hyvinkin turvallinen, koska ei ole tavallaan mitään merkkejä, miksi se hoiva lähtisi väärään suuntaan. Että osaat yhtiö on hyvin vahvasti signaloinut nyt tämän kahden ensimmäisen osinkopäätöksen myötä, että he haluaa jakaa kaiken ulosomistajille käytännössä. Että se mun mielestä sinänsä tukee sitä osinkonäkymää myöskin. Ja kyllä heillä mun mielestä ihan selvästi selkeä tavoite on kasvattaa sitä vuotusta perusosinkoa, mutta se on se 56 senttiä, se ei ole se 70 senttiä. Mutta se 56, se on hyvä huomioida. Yes, mutta se 56 senttiä viime vuodelta, niin sitä heillä on niinku ihan selkeä tahtotila kasvattaa, ja mä olisin hyvin, hyvin yllättynyt, jos niinku hei näin tekisi käytännössä. Joo. Kiitos, Sauli, kommenteista. Yhtiöllä siis kaikki munat samassa korissa käy. Marjo ehkä sieltä ulkoa, mutta jäädään seuraamaan, saako yhtiö hajautettua useampaan koriin sitä ajan kanssa, ja sitä kautta sijoittaa riskikin vähennettyä. Käykää seuraa Titanimia lukea sun yhtiöraporttiin tässä.fi. Kaikille oikein hyvää viikon jatkoa tässä vaiheessa.